Kyllä. Maanev takaviston Kutsi ja pallo ei mene sisäisellä. Mika Hilander nollaan Jatsi Kutsin toistamiseen tänään. Ja siitä Interille 4. kulmapotku. Katsotaan Kosta Maanevin loistavaa syöttö. Lucas Garcia saa pallon. Pelaa sen laitan osalla Kosta Maaneville. Maanevin keskitys tulee luukulle ja Kutsi puskee yli maaliin. Tän on Garcia on todella keskellä. Pelaa pallon Maaneville. Maanev lähtee keskittämään. Taas tulee Furuholmsta. Furuholmin potku osuukin silloin näytölle. Tästä lähtee Maanevin keskittyy. Pallo ei kuitenkaan niin paljon tule ja hänellä on aikaa palautua aina seuraavat vuodet. Mäkitalo jatkaa Maaneville. Maanev lähtee keskittämään pallon matalana maalille. Sitten pallo menettää Patronen ja oi mikä paikka. Menee kattokerrokseen. Nyt käy Hannu Patrosella pieni lapsuus. Moisander myös saa paikkaa ainakin ajoittain pelaamaan. Kutsi kaivaa pallon Interille. Mäkitalo on vierellä. Kutsi lähtee ampumaan. Mäkitalo puskee ja pallo on maalissa. Boxin Kutsi ampuu toisaalta ei mene sisään! Mäkitalo antaa kulman, Maanen nousee korkeimmalle, mutta puskee yli maalin tilanteen. Vikasuuntaan Benza. Selvittää siinä. Jalo ja Koponen vastakkain, molemmat liukuu saman pallon. Laitaan Mensahille. Mensa on monta kertaa leikannut keskelle, nyt hän ei tee sitä, vaan hän pistää pallon Onovolleen, koska Maanev on vahvempi. Maanev nollaa tällä kertaa Mensahin. Pelaa Garcialle, Garcia ohittaa Dahlströmin. Mensa hakee jälleen vasenta jalkansa vapaaksi, lähtee ampumaan tällä kertaa Maanev todella loistavalla liulla peittää. Jakubi. Nyt joutuu Jakubi liian ahtaalle, sekä tulee Maanev pallo Kupsille ja nyt olisi 4-4 vastaan hyökkäys tarjolla, Savolainen ampuu. Sitten pitkää palloa sinne kohti Emenko Etsiä, joka taiteilee pallon itselleen, mutta Kosta Maanev on Inter-puolustuksesta tällä. Kaikki vasemmalta lueteltuna. Maanev, Mäkitalo uudestaan Maanev.